Tutkija Tuomas Tepora Helsingin yliopistosta. Mitä karjalaisuus voisi opettaa meille? Karjalaisuus voisi opettaa meille nykysuomalaisille suvaitsevaisuutta, koska toisen maailmansodan jälkeen Suomi asutti 450 000 Karjalan evakkoa ja muuta pakolaista. Sekään ei ihan alusta saakka onnistunut täysin jouhevasti. Vastaanottavilla paikkakunnilla oli paljon ennakkoluuloja, mutta niistä päästiin yli. Sen takia esimerkiksi myös nykysuomalaiset voisivat ihan hyvin ottaa oppia tästä karjalaisten asuttamisesta ja soveltaa sitä uusien maahanmuuttajien asuttamiseen. Vaikka tietenkään Karjalan evakkoja ja nykymaahanmuuttajia ei voi samastaa toisiinsa, mutta niissä on myös paljon samanlaisia piirteitä. Kiitos ja tervetuloa Karjalan liiton 75-vuotisjuhliin.